kultainen väri vittu hyvä on. Mä tykkään monsusta, kun se on ihan vittu hyvä. Monsu. Mä voin vaikka näyttää mun naamaa, jos mä saan tuot seuraajaa. Minkä seurataaktu yksi TikTokissa. TikTokki ihan vittu hyvä sovellus. Monsu, mä puhun monsusta, koska kultainen väri on hyvä. Koska mä alun perin tää lähti siitä mun räppäminen. Siitä koska mä join kultainen monsteria ja sit siitä alkoi meemi, mun oma meemi. Sit mä ruin vittu likittää sitä joka päivä monsu. Valkoinen monsu ei oo yhtä hyvä kuin musta monsu, ei vaan valko monsu. Vitun homo läski pelikat. Mä osaan kaikki paremmin kuin te. Mä osaan liitikkää mun omaa monsuani. Mulla on monsu mun kaapissa. Ja nyt kokainia. Mistä mä saisin kokainia? Mä tykkään kokainista ja vapesta. Vape! Oletko ikinä testannut vapea? Vape! Kuka tykkää vapesta, koska se on vitun paha juttu, jos sitä polttaa alaikäisenä. Tupakka ihan vitun paha myös. Mut kultainen väri on hyvä. Yeah. Kultainen väri on hyvä. Yeah. Ja valkoinen monsu on ihan vitun hyvä, koska mä tykkään golden monsu. Valkoinen monsu vitun hyvä. Valkoinen monsu on hyvä. Mä tykkään valkoisesta monsusta, kun se on vittu hyvä. Joo. Mä oon Seux X2. Not ready. On ready. Mulla on ready.